Turvakotijaksot on eri mittaisia ja perheen erilaisia, mutta miten sitten turvakotijakson jälkeen? Joo, turvakotijakson jälkeen. Turvakotijaksolla huolehditaan perheen turvallisuudesta. Ja sitten alkaa se aika turvakotijakson jälkeen, jolloin vanhemmuus säilyy edelleen, isyys ja äitiys. Ja lastenvalvojan ajat tällä hetkellä voi mennä kuukauden kahdenkin päähän. Niin turvallisuuden sallimissa rajoissa ollaan joskus istuttu vanhempien kanssa alas ja muodostettu tapaamissopimukset ja käytännön järjestelyihin liittyvät sopimukset, jolloin molemmat vanhemmat ovat osallisena sopimuksen tekoon. Se on havaittu toimivaksi näissä tilanteissa. Ja lisäksi isille on mahdollisuus jatkaa jussityössä omaa työskentelyä ja äidillä on mahdollisuus jatkaa naistyössä henkilökohtaista työskentelyä.